Nyt äkkiä kotti. Terve. Nyt on mennyt niin paljon rahaa, että nyt pois. Niin nopeasti kuin korolla kulku. Kävi tilaamassa pakoputken tähän. Sen takia se osa, mikä on tällä hetkellä jolla sidontaliinan pätkällä kiinni. Sen tilasin ja sitten varasin ajan tuohon kyläsepään korjaamalla. Ensi viikon, no torstaina, just silloin kun lähden sinne leikkaukseen, ne pitää edellisenä päivänä viihtyä. Pajalle auto, niin joutaa kahtelemaan sen kolahtelu sieltä etukulmasta jostain. Ja pakoputken vaihtamaan. Ja pakoputki on 119 euroa. Ja sitten ne kiinnitysjutut siihen, niin ne on muutaman kympi. Takapenkillä näkyy tässä kulmassa taas yhtä laatikon kulmaa. Siinä kuvaa ruudun alakulmassa, alalaajassa. Sehän se just on, mitä kuvittelettekin siellä. Siitä sitten ihan oma video jossakin vaiheessa varmaan. Siitä mikä näkyy siellä takapenkillä. Vieläkään tuossa halpakaupassa kahtoo. Löytyisikö sinne saunan lattialle sitä jotta. Nyt lähtee kaikki. Uutta semmoista mattoa, semmoista ritilämattoa muovista, kun se on saunassa on varsinkin, niin se on niin repaleinen ja kappaleinen. Koraamasta kahoin sieltä saa kyllä, mutta on aika suolainen hinta, kun 20 metriä. Sitten tuossa toisessa rautakaupassa vielä kalleimpaa on 25 euroa melkein metri. Ja sitten ajattelin, jos olisi laittanut siihen saunaan ja pukuhuoneeseen sitten uudet pätkät, kun ne on vähän palasista kassailtu. Mikä on tuossa halpakaupassa kahta, onko siellä mitään? Höpö. Sitten vielä halpakauppa. 24,90. En raaski kyllä osta. Pitää nyt mitata vielä. Paljon siihen sitä mänisi. Onko 60 senttiä? Se on hirmu kappeita. Riittääkö siihen edes yksi tuo leveys? Mittarulla mitta kätteen, kun pääsee kotiin ja pitiinkö minun vielä muualla käydä? Vai ajanko me vauhdilla kotiin? Se matto, olisi se mukava uusi siihen, mutta pärjää tuolla vanhallakin näköjästi vielä. Kyllä tuli taas ostettu, mutta on siellä semmosia juttuja, mitä tai juttu, mitä nyt on. On se, se on vaan oltava. Joo, korrotellaanhan kotiin. Hirmuinen tuuli jatkuu. 5 astetta on peräti jo lämmin. Vettä ripsi. Grösalmen sillalle tullaan just. Vanha syvä väylä männö tästä oli. Oikein vaahtopäät on tuolla vesistölle. Niin sen verran tuossa nyt on pähkäillyt tätä autohommaa, että mitä tätä vaihtamaan mihinkään. Se on vaan korjattava, laitettava ne kuluvia osia, ne on mitkä männö. Voit mennä ihan mistä vaan autosta.
muuten on kuitenkin niin varma toiminen ja lämmin ja hiljainen ja kuljettaa paikasta toiseen ja rumaa on kuin mikään. Ja niin laitetaan nyt se pakoputki siihen ja heitää se kolinapaikka ja korjataan se. Toivottavasti ei ole iskarit. Ne on sitten vähän kalliimmat. Ja sitten se oven kahva. Tää kahto, siitäkin mie sanoin sille sepäälle, että vaihta senkin, jos sen ite nyt innosta. Se on taas kökkimistä polvillaan tuolla jossain nurmikolla tai kyykyssä, niin kyllä tekköön kippiitä. Kun joutuu oviverhoilun purkamaan ja kahota. Laitetaan kuntoon ja onhan tässä kahdet melkein uudet renkaat, johon ne maksaa nekin, jos joutuu johonkin toiseen autoon ostamaan ne. Korjaillaan tätä sitä mukaan, kun tää purkautuu. Niin kuin sanoinkin, niin vaikka tämän pistäisit paaliin ja ostat vaikka jonkun tonnin tai tonnin 500 auton tai jotain, niin saat joutua laittamaan äkkiä siihen saman verran rahaa. Eipä paljon tointanut mitään. Motonetti ois, pitäisikö siellä pitäis pyörähän vielä nopeasti. Käyn kahtomassa yhtä juttua. Mötönetti. Nyt on kyllä ostosbudjetit käytetty pitkälle ajalle nyt. Nyt ei kärsi kyllä hirveästi ostella. Eipäs pistäyvyn tuossa motonetissä. Se on ihan, jos siellä on, niin se on ihan halpa pikkunen ostos. Kävin vaan kahtomassa. Ja nyt tiedän senkin asian. Kävin poimimassa pienen tiedon jyväsen sieltä. Tiedon jyväsen. Ja jälleen kerran lähestymme laitaat salmea. Laitaat salmen silta. Silleen, että en sanokaan vielä, siinä on vasemmalla on Lidliä. Sitten on tää ABC kylmäasema ja siihen tuli nyt se kahvila ABC ravintola, se loppu siitä ja siinä on nyt iso S-marketti ja kotileipamo Siiskonen tuli pyörittämään siihen jonkinnäköistä kahvilaa. En oo käynyt kahtomassa, minkälainen se on. Niin, nyt sitten seuraavana ajellaan tästä kotiin ja minä nyt näytän teille kaikkien vastustuksesta huolimatta kauppakassien sisällön. Eli jos ette halua niitä nähdä, niin
pistäkää silmät kiinni ja korvat lukkoon vähäksi aikaa. Tässä niitä nyt sit seuraavana tulloo kauppakassien ja kauppareissun ja kaupunkireissun ja ostosreissun sisältö. Eli siinä on muutakin kuin vain ruokaostoksia. Eli nyt jos ette halua nähdä, niin silmät ja korvat kiinni ja lukko. No niin, nyt kurkataan nopeasti nää. Varoitin teitä, jotka ei halua nähdä kauppakassivideoa, pätkää. Niin nyt silmät ja korvat kiinni ja lukko. Nyt käydään nää. Joka tapauksessa nopsan läpi. Eli tää isoin juttu, mitä tässä on hautunut ja pyöritellyt ja tutkinut monena aamuyönä ja päivänä netistä ja paikan päällä liikkeessä, niin tässä se nyt on. Päädyin edelleenkin jatkamaan sillä linjalla, että halvin. Eli tässä on rilli. Kaasurilli ammattuna nytte. Ulkona on niin kylmä, että ei varmaan kaasukaan toimi, en tiedä. No, se on nyt hommattu. Kahotaan sitä videoa sitten joskus myöhemmin. Siitä tullaan todennäköisesti pitkä ja tuskainen video. No, tästä. Vessapaperia. Talouspaperia. Vierasvarakeksiä. No. Maissia, jos vaikka pääsis hyvinkin ennen kesän loppuu tuota kokkeilematta rilliä. Kermaa. Hirmuinen kasa banaania. Banaanit on hyviä. Nyt tuommoista mysliä. Otetaan nuo, ettei unohu. Tämmönen pikkunen kaasu sytytin. Hyvästyttää uunia. Sitten pari pakettia tämmösiä grillialusia. Tää on näköjään reijätön versio, tämmönen vähän syvempi, vaikka kasviksia voi tehdä. Ja sitten tämmönen reijällinen. Pari ihan tavallista pesuvatia. Sävy, vesiämpärien kanssa pitää olla. Ja kokkeille, onko nää sopivan kokoisia tiskipesuvatina. Sitten lähdetään täältä kahtomaan viinirypäleitä, pakasten mansikoita. Meinasin tuossa ehkä viikonloppuna tehdä rahkaa, mansikkarahkaa. Omia noita ei ole enää mansikoita pakkasessa, ei ole kuin mustikoita ja tyrniä. Sitten tämmönen joku herkku, vanukas. Toinen. Rypäleitä lisää, nyt on vihreitä. Juustoa. Kauratyynyjä. Rilliin se matalapaine säädin sarja, kun ei tää nyt toimivaa hyvää ehjää kunnollista olla meillä. Ja eihän noista halvisi rilleissä tuu mukaan. Kahvia. 5 kappaletta näitä. 2, 3, 4, 5. Maksalaatikko. Ja kissuja unohtamatta latsia parit paketit. Ja viimeisenä 5 metri rullamitta aamulla. Entinen 5-metrinen rullamitta sanoo työsopimuksen irti. Ei vejä sisään. Vanha oli se ikivanha. Onkohan siinä kaikki? Jos jotain unohtui, niin unohtui. Ruokaostoksien hintaa nyt en osu sanoa.
tarkemmin. Mulla on ruokatarvikkeita annettuilla pakkasessa ja me varmaan tässä lähipäivänä tienkin tuosta yhdenlaisen pöperön, että siellä vielä joku valmis ruoka on jääkaapissa, mutta voisin niitä pikkuhiljaa ruveta tekemään ihan oikeastikin ruokaa. En osaa nyt sanoa, että tässähän ei hirveästi ole oikeastaan mitään ruokatarvikkeita. Mutta pakkasessa on edelleen, kun ei ole tullut tehty, niin siellä on vähän yhtä sun toista, niin niitä voisi ruveta tekemään. Mutta kyllä sitä kuitenkin hupsahti sitä rahaa, kun myös mietit, että onko tässä nyt kaikki edes. Laitanko, en minä takakonttiin laittanut mitään. Kyllä tässä vissiin on. Tuo rilli oli isoin, mutta kyllä nämäkin maksoi, vaikka ei tässä kun juuri mitään tässä ole. Mutta semmonen oli kaupunkireissu ostossisältö. Ja varoitan jo etukäteen, että tuosta grillistä sitä kun ruvetaan kassaamaan, niin siitä voi tulla todella pitkä video. Sanoisin, jääskaapassa se, joka tuo rillin nosti mulle kärriin. Se on aivan osin. Ihan osin. Eli varautukkee siihen, että poppareita on varattuna. Teette ne valmiiksi. Ja sitten jotta hyvää juotavaa ja heittäilytte siihen olohuoneeseen tai mihin hyvää lepotuoliin sohvalle. Tai kukaan mihinkin ja ruppaatte kahtumaan. Miten turaukko kassoo grilli. Mutta semmoista, eihän tässä kummempaa. Uuni on lämpimää, kylmä on ulkona ja sisälläkin on aika viileä. Ja en tiedä, onko se tänään vai huomenna sitten tuo rillikäsille ja kahto, miten se. Saatko siitä ikinä tuon näköistä, kun tuossa kuvassa on? Mutta ei kun hyvää päivän jatkoa, niin kahdella. Ei kun morjesta.